Moi. Tää tässä on Remu. Remu, kato tänne. Remu on tällainen pitkäkuonoinen koira. Ja tää on mun makuuhuone. Ja mun suurempi ongelma tässä on aina ollut nämä. Tietysti täällä on vähän sotkusta ja kaikkea. Ja nyt mä oon nyt tarkoituksella heittänyt tossa pikkusen kalsareita ja sukkia tohon noin. Sillä, että näytetään nyt, miten koirat voi olla hirveän käytännöllisiä lemmikkieläimiä. Remu, ruvetaanko siivoa? Ruvetaan. Koska asiat voi tehdä niin monella tavalla, niin me tultiin tuolta makuuhuoneesta tänne keittiöön Remun kanssa. Moi Remu. Niin me ajateltiin Remun kanssa näyttää, miten tää homma hoituu. Remu, tuo! Hyvä, kiitos. Ja se menee pyykkikoneeseen ja Remu saa palkan. Remu, tuo. Nyt on ilmeisesti paikat käyty läpi, koska nyt tuli televisio kaukaiselta.